No tuo voitte varmaan sit krässää sen kopterin, niin saa havettua uudestaan tänne. Krässätä vai? No, ei Miuli nää uija tuolla. Tullaan sisään. Mitä helvetti? Ei tää tuhoudu tää kopteri. Mä oon niinkö valehtelematta nurinpäin täällä rekakonttia vastaan ja... No nyt se niinkö hajoaa. Jos teillä striimi pyörii, niin siitä näette miten se oli. Normaali kopteri olisi jysähtänyt jo.